No niin, tervetuloa arvon katsojat ja kuulijat jälleen Tuulikaappi-podcastin parin. Olemme edenneet 10. jaksoon, mikä on jo ihan melkoinen suoritus. En tiedä tilastollisesti kuinka moni podcasti kantaa ylipäänsä 10. jaksoon. Tässä sitä nyt kuitenkin ollaan. Ja meitä seurataan, te olette olleet aktiivisia, koska me ollaan saatu sekä terveisiä lähetettäväksi että sitten jutun juurta, eli aiheehdotuksia. Mehän ei oteta tänne sinällään vieraita, ei ainakaan tällä haavaa, vaan vieraina toimitte te, hyvät katsojat, eli annatte meille aiheita, esitätte kysymyksiä. Me sitten täällä venkoillaan ja yritetään saada niistä aikaiseksi sisältöä. Tällä puolella pöytää jutustelee Pena. Ja täällä Olli 10. kertaa. Tosiaan hienoa, että ollaan päästy tänne saakka. Just tuossa tein tuommoisen laskelman, että tämähän on jo ikään kuin juhlajakso, voi näin sanoa. Kyllä. Ja ei kai pitäisi olla näillä katsojan luvuilla vielä hirveän korkealla, kun tuolla jengi repii ihan tajuttomia määriä huomiota. No. Mutta kyllä mä silti vähän taputan itseäni olalle. En ole kaikissa asioissa pitkäjänteinen, edes näin aikuisiälläkään. Kyllä, sama. Ja pidemmittä puheitta niin siirrytään esityslistaan, niin kuin politiikassa on tapana ilmaisua käyttää. Ja haluatko, että mä avaan pelin? Ole hyvä. Eli tuli yksinkertainen pyyntö, johon mä yhdistän suoraan seuraavan kysymyksen myös, koska se menee ihan todella luontevasti. Mä luen nää tässä. Kertokaa keikkakokemuksista, eli siis bändimaailmasta, joka meille kummallekin on kohtuullisen tuttu. Ja sitten tämmöinen tuli lisäksi, kun olette monta vuotta pyörineet noissa bändikuvioissa, onko jotain synkkiä puolia tai sitten neuvoja, mitä ei kandee tehdä tai lähteä johonkin juttuun messiin TMS? No joo, voisin lähteä tästä, jos saan. Anna palaa vaan. niin tästä heti tuo viimeinen osio, että niin kuin synkkiä puolia tai mihin ei kannata lähteä, niin en välttämättä, että mihin ei kannata lähteä, mutta mihin ehdottomasti kannattaa kiinnittää huomioon on se, jos nyt onnistuu saamaan jonkun keikan jostain, niin sehän mielellään sitten tämä palkkiokysymys, hän tulee mieleen väistämättä jossain vaiheessa. Ja sitten näin on tämmöisiäkin on tapahtunut joskus, että on sanottu, että tapahtuma järjestetään lippuriskillä. Eli lippuriski tarkoittaa siis sitä, että kaikista lipputuloista saadut tulot tulevat suoraan lyhentämättömänä artistille, että siinä järjestäjä ei anna mitään kiinteätä summaa, vaan sitten ne tulee lipputuloista, niin siinä kannattaa kyllä olla sitten tarkkana. Esimerkiksi ihan vaatia, että montako lippua on mennyt. Joo. Kirjaimellisesti. Ja ne pitääkin löytyä jo ihan veroteknisistäkin syistä. Joo, kyllä, ilman muuta. Tuossa on neuvovailla vertaa. Tosi moni yhtye, etenkin nuori yhtye, on vain innoissaan, kun pääsevät keikalle, niin kuin kuuluukin olla. Mutta sitten löytyy aina niitä vanhoja lahnoja, jotka käyttää ihan siekailematta hyväkseen. Ja sitten selitetään jotain sekavaa niin kuin kuluista. Vähennyksiä, että se pitää vähentää ja tämä tuli yllättäen tämä kulu, niin se ei mene niin, vaan lippuriski niin on riski sen takia, että siinä artisti ottaa riskin, että entä jos sinne ei tulekaan ketään, niin sitten sinä et saa penniäkään myöskään rahaa. Eihän se miksaajalle ole mikään riski. Ei, eikä talolle, joka tapauksessa myy sitä viinaa sinä päivänä ja on auki ja on pakkokin olla. Niin korjaan siis talolle. Joo, mutta siis ihan pointti täysin. Koska bändillähän on tietysti omaa miksaaja, että se nyt ei tähän varsinaisesti kuulunut. Toisinaan mennään niin sanotusti talon miksaajalla. Niin kyllä, ja oikeastaan sekin, että se talon miksaajan palkka, jos se on siellä kiinteästi niin duunissa, niin ei se artistin tehtävä on maksaa sitä talonmiksaajan palkkaa, koska sehän saa tietenkin sieltä talolta sitten palkan. Kyllä, eli tätä ei pidä antaa liirata siihen sopimukseen, että miinus tietenkin miksauskulut ja muun, ei se ole mikään miinus tietenkin. Ei todellakaan ole, ja näinhän sitä toimitaankin esim. Nykyään jo pois
poistuneessa Henrys Pubissa, legendaarisessa Kuopion rockibaarissa, niin siellähän oli Kimmo talonmiksaaja, niin ei sieltä mitään vähennelty yhtäkkiä enää mitään Kimmon palkkoja. Ei. Tai ja hän hoiti hommansa ja hyvin hoitikin. Erittäin hyvin. Tosi hyvin. Ja näitä on paljon muitakin. On Verox Helsingissä, niin eihän niitä vähennellä. Et sitten enemmän tähän on törmännyt tämmöisissä, niin kuin sanotaan, pienemmän tason tapahtumissa saattaa tämmöisiin sitten törmätä. Ja sitten se, että etenkin nuorten yhtyeiden kannattaa noissa niin uskaltaa sanoa, koska hehän on paljon valveutuneempia kuin mitä vaikka me oltiin joskus 16 vanhana. Eli nykyään kun on internetit ja muut, ja niin kuin jengi opiskelee muutakin kuin musiikkia, he opiskelee niin kuin musiikkituotantoa ja sitä maailmaa, niin kuin tosi moni. Ja kuitenkin niin aika moni tämmöinen vanhan liiton paikka, niin ne vähän edelleen olettaa, että muusikot, etenkin niin kuin amatööris bändijätkät, ne on spurkuja. Et nyt kato, vähän saatte tuosta bissejä ja ruokaa. Siis sähän saat sitä kaupasta kotiinkin, ei sitä varten tarvi. Ja sitten taas, jos kysymyksessä on tämmöinen pelkkä soittamisen ilo, se ei ole yhtään huono syy lähteä keikalle, mutta sen keikan pitää olla kova. Eli tästä päästään siihen, että toisinaan bändi saattaa saada paljon paremman niin kuin vastineen sille omalle vaivalle, että he hommaa jostakin tilan ja soittaa ihan undergroundina niin kuin pitää omat bileet, johon pyytää kaverinsa, niin siellä saattaa olla toisinaan kovempi meininki kuin että sä meet johonkin ties mikäli ja pikkubaariin, jolla on sitten nämä omat hämärät käytäntönsä. No en mä tarkoita tässä osoittaa sormella, että totta kai keikoille pitää pyrkiä ja tehdä yhteistyötä ja muuta, mutta mä en myöskään tykkää siitä, että yhtye reenaa helvetin lujaa, tekee itse ne biisit mahdollisimman hyvin, heidän tehtävänsä on niin kuin esiintyä, viihdyttää yleisöä, niin sitten heitä kohdellaan kuin koiraa, että teidän pitäisi olla iloisia, kun pääsette tänne. Niinpä, ja onneksi sitä ei enää olekaan, niin kuin sanoitkin, että se on, että vähän törmää vielä, mutta ei lähellekään siinä määrin, mitä silloin kun kun aloiteltiin, niin sehän oli ihan niin kuin sääntöhän se oli, että suurin piirtein piti pyydellä anteeksi, että niin me nyt tullaan täältä ja ne varsinkin sitten talonmiksaajien ja muiden henkilökunnan asenne oli niin alentuva kuin vaan voi olla. Ja sitten milloin mitäkin ukkoa niin kuin pyöri siellä, että et edes tiennyt ketään ne on jossain takahuoneessakin, niin sinne vaan niin kuin tuli vaan porukkaan, kun ampui yhtäkkiä täyteen se takahuone ja juomaan nimenomaan, mikä uskoisin, että sekin on kyllä vähentynyt ihan dramaattisesti, mutta ennenhän sitäkin tapahtui ihan koko ajan, että mä en ymmärtänyt silloin enkä vieläkään, että miksi joku edes haluaa sinne takahuoneeseen, koska sehän on vaan maailman pienin huone, jos välttämättä ei edes sitäkään, että saattaa olla ihan vain joku käytävän pätkä, niin että ehkä se on sitten se joku takahuone, glamour, mitä ei ole olemassakaan, mutta mitä siinä haetaan, että joissakin paikoissa ne tosin on hienoja. No joissain. Ja toisin on tosi. Ei muualla. Niin. Mutta siis ne on semmoisia merkillisyyksiä, mitä liittyy. Niitä synkkiä puolia ja muuta, niin siinä on ehkä se, että tosi moni yhtye on tehnyt ne itse itselleen. Ja siinä ei varoitukset auta. Että päihteet, niin sanomattakin on selvää, että jos esimerkiksi nenäkarkkia tai sitten kaljan paskaa rupeaa ajamaan, niin tiedätkö, joka reeneissä, joka keikoilla, kaikissa niin kuin bändikanssakäymisissä, niin eihän siinä ei ole edes mitään, se ei ole mielipidekysymys, siinä ei ole mitään niin kuin juuta tai jaata. Niin sitä se on päihdeongelma. Fysiikkahan ei kestä sellaista, eikä soittotaito pidemmän päälle. Niin kyllä. Että se nyt on yksi, mistä voi niin kuin nuorempia yhtyeitä varoittaa, että se kaljaromantiikka, niin tosi moni tämmöinen niin kuin heavy rock-legenda, metallilegenda, niin on aikanaan vähän glorifioinut, ehkä osin niin kuin tietämättään Lemmy. Niin. Olkoonkin, että niin kuin mun kuulen hänestä ei pahaa sanaa saa sanoa. Andy McCoy.
No, entäs G.G. Allen sitten? Niin mennään pissakakka-osastolle, eli niin hirvittävää touhua. Narkomaani tietysti ennen kaikkea, mutta niin, nyt voin sanoa tämänkin kyllä ihan tässä julkisesti, että Andy McCoyhan ei ole osannut soittaa kitaraa enää 20 vuoteen ollenkaan sen alkoholismin takia, mikä on minulta äärimmäisen sydämeeni sattuu tämä sanoa, koska olen ollut Hanoi Rocks kautta Andy McCoy-fani ihan koko elämäni ajan ja on hirveän surullista, että siinä on käynyt näin, että se soittotaito on hävinnyt, kun mies kuitenkin teki 15-vuotiaana niitä biisejä, mitä on tullut ja että se vie sen soittotaidon sitten, että kyllä ne kaikki sitten nämä niin kuin pahimmat asiat ja pimeimmät niin sanotusti, niin kyllä ne niihin päihteisiin liittyy, että mihin on törmännyt, että enemmän tämmöiset rahalliset lippuriskiasiat on sitten vaan tämmöistä niin kuin, mitenkä se nyt sanoisi? Ne on sitten näitä tämmöisiä lieveilmiöitä, ei kivoja sellaisia, mutta niin kuin vältettävissä. Niin. Niille voi tehdä jotakin. Niin kyllä. Samoin kaikki sopimukset ja niihin liittyvät kiemurat, niin ei nykypäivän niin kuin nuoret muusikot, niin ei ne retkaha enää. Itsehän olisi vetänyt mihin vaan nimensä kännipäissään joskus. Keikkakokemuksesta, mutta sen verran 90-luvulla käytiin Virossa soittaa. Meillä oli sellainen hardcore-bändi, laitettiin kasaan, mielestäni 99 tai jotain tällaista. Joo. Niin se oli takahuoneen puolella, niin se oli paikallinen, miten häntä nyt tituleeraisi kohteliaasti, siis hän myi aseita. Näin juu. Ja sieltä löytyi niin kuin, siis tietysti nämä normaalit, siis mitä joka keikalla, kyynelkaasu, nyrkkirauta ja muut. Toki pitää siinä olla. heti merkkatiskin kupeessa, mutta sitten kuulemma löytyi niin kuin kaliberissa niin oikeastaan melkein niin ylös kuin halus. Joo. Niin se vaan silloin itselläkin niin vähän särähti, että sitä rupesi miettimään, että okei, että ollaan olevinaan niin kuin streetwise HC-ukkoja siellä, tatskatut jätkät pyörii ja kovistelee, niin sitten siellä oli niitä ihan oikeita, ihan niin kuin varteen otettavia ukkoja, ja he olivat hyvin ystävällisiä, mutta silleen, että niin kun, siitä oli kyllä se katuromantiikka kaukana, koska niin kun väkisinhän sulle hiipii mieleen, että totta kai hän oli sielläkin hampaisin asti aseissa varmaan. Että jos nyt olisi sattunutkin tulemaan joku pieni selkkaus, niin kyllä se niin kun tämmöisen nyrkitappelu- ja painiin tottuneelle suomipojalle, niin kova keikka se oli, ei siinä mitään. Mutta kyllä se siihen aikaan vielä niin. Joo, kyllä. Ja tuli mieleen tuossa, niin joskus oltiin niin tuolla Rukalla soittamassa, niin minne on tietysti matkaa jonkun verrankin kilometrejä ja sitten koko päivä siinä istuttu ja autossa ja vähän semmoinen huono tunnelma ikään kuin, että no, mutta päästään nyt sentään soittamaan se keikka, niin minusta selvisi, kun mentiin sinne paikalle, että me katsottiin, että no niin, ei muuta kuin sinne yökerhoa kohti, että tuollahan tuo onkin tuosta niin ei, vaan niin suuri respan vieressä, niin ei mitään lavaa tai mitään, että tuossa soitatte ja niin kuin, että milloin, niin nyt, että niin, mutta nythän on päivä, että eihän täällä ole edes ketään. Niin, että kyllä, nyt vaan kamat kasaan ja soittamaan. Niin, että voi helvetti. Tietenkin pinna ihan kireellä. Ja sitten meillä oli, silloin tuo Omena-hotelli ketju oli just silloin, sinä vuonna itse asiassa lanseerattu. Ja ellei ole ihan väärässä, niin se nimenomaan lähti Rukalta se koko ketju. No se nyt ei liity tähän muuten kuin, että tämä tapahtui sitten Omena-hotellissa, tämä selkkaus niin sanotusti. Sitten keikan jälkeen, niin minä aina oli tapana heittää mulla läpällä, että niin bändipalaverit pidetään silleen, että mennään hotellihuoneeseen ja laitetaan valot pois ja pullo viinaa ja sitten ruvetaan keskustelemaan bändikemioista, mikä on tietenkin katastrofin ainekset. Kyllä, vaikka ei kuulosta äkkiseltään siltä, niin helposti voisi uskoa, että näin ei ole. Mutta. Joo, no siellä sitten sehän meni vähän nujakoinniksi ja nyt tuossa viime viikonloppuna näinkin rakasta bänditoveria, entistä näin Masaan, niin se muistutti minua sitä, että muistatko Rukaan niin accidentit, niin sanoin, että muistan, että jotain sillä taisi tapahtua, niin sitten
kyllä, että sinä olit lähdössä kävellen sieltä kotiin. mutta sieltähän on matkaa kuitenkin. Jokunen kilometri. On. Niin kyllä ne oli joutunut sitten minut sieltä taltuttamaan suorastaan. Minä olin oikeasti ollut kävelemässä siellä jossain rinteillä. Että tämäkin menee kyllä sarjaan pimeimmät keikkamuistot. Ei mulla ole mitään muistikuvaa tämmöisestä. Joo. Mä oon kussut keikkoja Jurrissa. Joo. Minäpä sitä peittelemään. Siis silleen, että mä katsoin jotain vanhoja valokuvia, missä mä niinku laulaa hoilottelen tuoppi kädessä. Joo. Ja sitten taustalla ne on kitaristi. Ja se on kuitenkin niinku ikuistettu johonkin helvetin mustavalko valokopiot sineenkin se kuva, niin kitaristilla on semmoinen, että se pyörittelee silmiään, eli sellainen ilme, että vittu ton penan kanssa. Joo. Niin se on, kun sä näet ne jälkeenpäin ja tajuat, että mitähän se on siinäkin ajatellut. No onneksi niitä kaikkea ei ole taltioitu. Kerran Pieksämäen tuolla no en muista. Galaksissa. Koska olin siellä itsekin. Olitpas niin. Olisin muuten eri yhtyeillä olimme. Kyllä. Mutta niin, minäkin tein saman virheen, tai silloinkin. Tämä nyt kuulostaa, että minä olisin aina ollut kännissä, mutta niitä nyt on aika paljon niitä keikkoja alla. Tässä nyt 2 niistä, niin ajattelin, että voihan sitä ottaa muutaman päiväkaljan siinä, kun soundcheckin jälkeen, ja sitten mentiin Rännibaariin nimiseen. Olisi pitänyt nimestä jo arvata, että ei mennä sinne. Sitten mentiin sinne ja sitten tunnit meni vierähti ja minä sitten vielä päätin laulaa karaokessa helpon kappaleen Bon Jovin Always. Siinä, että pistäpä se tulille. Niin tämä karaoken pitäjä, niin kesken sen minun laulun, niin sammutti ne vehkeet. Ja kaveri tuli vaan tälle, talutti minut pois sieltä lavalta. Rumpalismiehiä. Joo, ja ei muuta kuin keikalle siitä. Ja tipahin ne portaat alas vielä sitten. Kun oli kierreportaat sinne. Niin onkin, joo, niinpä se onkin muuten kyllä. Joo, oli siellä alalla, niin tipahin ne portaat siinä. Ja mä muistan tämän hämärästi, tämänkin keissin. Joo, ja sitten meidän laulusolisti silloinen kahtominen, että ei helvetti, että ootko sinä noin kännissä, niin minä, että hoidassa sinä vaan oma tontti. Niin minä katsoin, että nyt se varmaan lyö, mutta ei lyönyt. Ja no keikan puolivälissä se sitten tuli sanomaan, että oot sinä kyllä ihme jätkä, koska en minä sitä keikkaa mokannut. Ei, mä muistan, mä näin koko keikan alusta loppuun. Ja mä olisin, ellei toi sitten ottanut puheeksi, niin mä olisin ottanut puheeksi sen, että mä en muista koskaan nähneeni ketään, joka on ollut siis niin puliukko kuset-housussa sammumiskunnossa ja sitten kuitenkin vetänyt tosta vaan keikan ja vielä aika tiukasti, koska viinahan, sitähän se on vaarallinen muusikolle, että sä itse kuvittelet soittavasi hyvin, vaikka et näin teekään, taimi kusee. Niin ei kyllä, koska olin itse jo silloin selvinpäin. Juu, kyllä. Se on, siitä on varmaan 17 vuotta, olisiko sitten jotain tämmöistä. Joo, rupesin vuosilukua muistelemaan. Mutta tästä haluan kuitenkin sanoa, että siinä ei ole yhtään mitään hienoa todellakaan soittaa mitään Jurrissa. Ja mullakin se varmaan ehkä, olisiko nyt sitten tietysti nuoruuden piikkiä, ja minä treenasin aivan helvetin paljon silloin koko ajan muutenkin. Ja kun soittanut 9-vuotiaasta asti, niin ehkä se oli sitten niin selkärangassa, että ei nyt nykypäivänä niin ei ottaa yhden pilsnerin, niin taimi kusee niin paljon, että pitää viheltää peli poikki. Että siinä ei tosiaan mitään hienoa ole, eikä niinku, ja inhoon oikeastaan sitä koko semmoista niinku päihderomantiikkaa. Että ei se oikein kuulu tuohon nykyään. Onneksi niin. Ja sitten sama, mitä kaikkiin näihin aseisiin ja muihin tulee, niin mä saan sen kuulostaa jotenkin katuuskottavalta, mutta totuus on, että jos mä esimerkiksi olisin ostanut sieltä jonkun mutkan ja yrittänyt tuoda sen Suomeen, mehän oltaisiin oltu koko yhtye siitä vaikeuksissa. No sehän ampuma-aseen rikos, se on törkeä. Ja sen takia, että mä voisin sitten jälkeenpäin niin kuin leuhottaa, että miten mä oon leikkinyt mukaan jossain jotain gangsteria. Niin. Eli siis ihan aivan säälittävää touhua, että se tehtäköön selväksi, että niin kun, että siihen hölmöyteen on monta tietä. En kannusta kulkemaan yhtäkään niitä, vaan hoitaan hommansa kunnolla, koska totuus on, että kaikki nämä Suomen niin kuin musiikilliset menestystarinat, oli siinä sitten päihteitä esteenä tai ei. Jokainen muusikko Suomesta, joka on ikinä menestynyt millään, niin sen työn kautta se on tullut. Kyllä, eli sekoiluilla ei. Koskaan. Vaikka elämänkerrat ja muut, miten vaikuttaisi, että olipa hurja mies ja
vittu se kesti viinaa ja oli sotkeutunut siihen ja tähän ja tohon hämärähommaan ja ties mihinkä, niin se on kaikki semmoista ihmeellistä kuorutetta, mikä pitäisi niinku suosiolla. Enemmänkin se on, että siitäkin huolimatta. Täsmälleen. Että niistä huolimatta niin nämä tyypit on, koska ne on ollut niin lahjakkaita ja se vaatii hirveästi työtä että no siinäpä niitä pimeitä puolia ihan tälle erää. Jatketaan näitä nimittäin riittää. Näitä riittää seuraaviin jaksoihin ja sen mä haluan vielä muuten sanoa tähän väliin, että vaikka me kovin sanoin arvostellaan sit näitä jotain musiikin legendoja, niin se ei joudu siitä, että me koettaisiin jotenkin olevamme heitä parempia. Ei tietenkään. Vaan enemmän, että mikä sääli se on, että niin kuin huippulahjakkaat ihmiset on myrkyttänyt itsensä. Että se on traagista. Joo, kyllä. Ja Andy edelleenkin niin on, siis arvostan erittäin kovasti ja korkealle. Säälin kyytilaa vaan. Mennään seuraavaan. Miksi ette jätkät puhu politiikasta? Eikö sekin ole ihmisistä ja ilmiöistä? No niin, politiikka, onko se nyt sitten liittyykö se ihmisyyteen? Liittyyhän se... Likeltä liippaa, mutta... Joo, niin kyllä, vain ja kaukaa, vain vaivoin ihmistä muistuttavia kyllä. olentoja tässä Uunoa jälleen siteeratakseni, tai oikeastaan appiukkoa, mutta... Sanotaan mä en halua jäädä tähän vellomaan, koska me aletaan muuten puhun politiikkaa. Jep. Mä oon sitä mieltä, että sitä puhutaan nykyään aivan liian kevyin perustein, olkoonkin, että se on meidän yhteisistä asioista. Siis mä en kiistä politiikan välttämättömyyttä, se on oltava, mutta samaan aikaan niin YouTube ja some on aivan täynnä näitä poliittisia eksperttejä, jotka kertoilee ne samat jutut, että pärjäisinkö mä itse siellä sitten sen paremmin. Ja lisäksi mä oon huomannut, että mulla on paljon ystäviä, joidenka poliittisesta vakaumuksesta mä en tiedä hirveästi, ja mä haluan pitää heidät ystävinä. Eli jos mä rupean viistämään nyt oikealle, niin mun vasemmalle päin taipuvat ystävät niin kurtistaa kulmiaan, ja sitten taas jos mä rupean niin kun uhoamaan tuota vasenta laitaa, niin sitten taas moni mun yrittäjä- ja sijoittajafrendi niin on, että mikä sua nyt vaivaa ja muuta. Ja mä en usko, että siinä on olemassakaan niin kuin oikeaa tapaa. Sanotaan näin, että luojan kiitos, poliittinen kenttä on meillä sellainen kuin se on, että siellä sallitaan nuo kaikki. On maita, jossa se ei ole mahdollista. Joo, totta. Se on totta, joo. Mutta mä en haluaisi tätä meidän juttua. Enkä minäkään. Ja se on sen verran, se on niin raskasta ja sitten ei minulla ole ainakaan itsellä niin paljon asiantuntemusta edes siihen, tai nojaa asiantuntemusta, onko kellä sitä nyt sitten on, mikä se nyt on asiantuntemusta, mutta tuommoinen puoluepolitiikka ynnä muu, että ehkä korkeintaan joskus, jos voisin jostain puhua, niin voisi olla jostain kuntatason politiikasta, mutta ketä se nyt sitten kiinnostaa, nämä Varkauden asiat, niin missä me täällä vaikutamme. Niin, nyt emme ole Varkaudessa, vaan nythän me olemme meidän salaisessa paikassa, mutta... Kyllä, joo. Mutta joo, niin siinä oikeastaan tuohan se kiteyttääkin, miksi ei mulla ole mitään tarvetta jatkaa pidemmälle. Ei. Mä pahoittelen kysyjälle niin kuin tylsää vastausta, mutta niin kuin what you see is what you get. No minä voin lukasta tämän seuraavan, ja tämä onkin sitten no niin, olette puhunut työttömyydestä ja sun muusta, mutta entäs perisuomalainen kateus? Onko otantaa? Vastakkaan rehellisesti. Tämä melkein vaatisi oman jakson kyllä erikseen. Oletko valmis uhraamaan loppujakson tälle aiheelle? Joo, koska se todennäköisesti on nyt välttämätöntä, paitsi terveiset kyllä kerrotaan lopussa, koska on luvattu. Toki. Mutta mä en ole missään maailmalla liikkuessa törmännyt sen kaltaiseen kateuteen, kuin mitä suomalainen tuntee toista suomalaista kohtaan. Kyllä. On sitten niin kuin esimerkiksi Aasiassa on monia maita esimerkiksi, missä ihmisillä toimeentulo on alhainen, niin he helposti niin kuin havittelee jotakin, mitä sulla on. Tiedätkö, että niin et voitko antaa mulle tuon, kun sulla on niitä kuitenkin itsellä niin paljon. Niin kuin tämmöinen mentaliteetti, että on kaikkia tämmöisiä
Mut se, että miten syvälle suomalaiseen vihlasee toisen suomalaisen onni ja menestys, niin se tulee olemaan ikuinen arvotus, että miten me ollaan niin paskamainen kanssa. Joo, se on totta. Niin, minä kerran kysyin yhdeltä niin ei kaverilta edes, vaan yhdeltä henkilöltä kysyin, että jos sun naapuri voittaisi lotossa, niin mitä mieltä sinä siitä olisit? Niin se sanoi, että no kyllä muuten vituuttaisi se kovasti. Niin sitten minä olin, että ai miksi? Niin, no miksi ei vituuttaisi? No miksi sanoo, että edelleenkin, miksi se vituuttaa? Niin sanoi, että no siksi, että minä itse voittanut. Niin minä, että niin, mutta eihän se sinulta ole pois millään lailla. No kyllähän se nyt on. Mä, että eihän se nyt ole, vaan se naapurihan se voitti. Että eikö se ole hyvä asia, että niin joku voittaa, että kun aina joku voittaa, niin miksi joku tuttu ei voi sitten voittaa. Niin hän ei niin kuin yhtään ymmärtänyt ja minä olin niin kuin, minä en voinut yhtään käsittää, että onko se oikeasti sitä mieltä, niin kyllä se oli. Se oli aivan täysin tosissaan sitä mieltä, että se on häneltä suoraan pois. Elikkä sehän on kateutta ja kateus voittaa Suomessa kiiman ja minäkään en koskaan sitä pysty käsittämään, sitä kateuden määrää, että ihan sabotoidaan toisten ihmisten asioita vain sen kateuden takia, ei siksi, että kuten sanoit tuon Aasian esimerkin, että ja varmaan monissa muissakin maissa, Amerikoissa tai näin, niin on, että jos jollain on jotain, niin siitä on, että olisipa minullakin tuo. Kyllä. Miten minäkin voisin saavuttaa saman? Juuri näin. Vaan Suomessa on, että niin mitenkä minä voin tehdä niin, että tuollakaan ei ole sitä, koska minullakaan ei ole sitä. Eikö ole aika iso ero ajattelutavassa? Huikea ero. Että ei edes haluta itselle sitä tavaraa, vaan halutaan toiselta se pois. No Mikko Alataloa niin kuin hieman vapaasti mukaillakseni, niin naapuri onnistui hankkimaan uuden auton, voi kun meni säkkiä rikki. Niin, joo. Siinähän tuo kiteytyy. Ja yksi mikä pelastaa hiukan niin on, että tosi moni suomalainen nykyään, etenkin jälleen kerran tämä nuorempi sukupolvi, josta usein puhutaan, he tajuaa tämän ja ymmärtävät olla olematta hirveän kateellisia. Joo. Mä myönnän ihan auliisti, että mä oon itsekin, niin mä oon siis kateellinen paskiainen. Mua vituttaa, jos joku, tiedätkö, menestyy sellaisella saralla, missä minä en itse ole yrityksistäni huolimatta onnistunut menestymään, mutta sitten mä osaan onneksi vetää switchista. Mä osaan kytkeä sen, tiedätkö, päälle sen ajattelutavan, että mitä hän teki eri tavalla kuin minä. Eli mitä mä voin oppia tuosta, mutta mä oon itselleni rehellinen. Siellä on takana se sisäänrakennettu, se suomalaisuuden henki. Niin. Minä kyllä sanon näin, ja minä olen aina ollut, kun minä olen paljon itse tutkiskelua kyllä harrastanut ja osaan kyllä olla rehellinen ja myös epärehellinen, niin itselle semmoinen se ihmismieli on, mutta minä en kyllä ole kateellinen. Minä en ole kateellinen henkilö. Varmaan pitäisi olla, niin pääsisikin joskus tässä elämässä johonkin. Niin että mä voin tämän vahvistaa sinut niin kuin hyvin tuntevana, että mä oon tosi usein kuullut sun kehuvan monia henkilöitä ja nimenomaan heidän saavutuksia. Että sekin on kova jätkä, että sepä kuule meni ja teki näin ja muuta, niin se on aivan ainutlaatuista ikävä kyllä. Että nykyäänhän vaan sadatellaan, että niin kuin, no kato vaikka, että sanotaan, että jossain iltapäivälehdessä tai muussa julkaisussa, niin käsitellään vaikka jotain rikasta henkilöä, jota nyt Suomessa ei edes ole kovin montaa. Niin ne ensimmäiset kommentit on aina, että tekisi toi edes päivän kunnon työtä. Niin on suomalaisten selkänahasta on nuokin rahat revitty. Vaikka on yrittäjä. Joo, millä konstilla? Eli että se on pakko saada perustella itselleen jotenkin niin, että tämä on nyt joku tämmöinen työväenluokan taistelu, jota me käymme tätä ahnetta riistäjää kohtaan. Joo, vaikka todellisuudessa niin ne, ketkä oikeasti tuntuu nykypäivänä, ketkä repii oikeasti ihmisten selkänahasta, niin kyllä ne siellä julkisella sektorilla tuntuu olevan siellä kovissa viroissa, niin niitä tuloja sietäisi median hieman tarkemmin kyllä tarkastella. Mutta eihän ne kestä sitä. Eihän ne kestä ollenkaan, ei. Ja sitten niin kun esimerkiksi nyt kun päästään tähän aiheeseen, tai sitä kohti kuitenkin, niin ikävä kyllä suomalainen verotus perustuu jossain määrin tähän kateuteen. Joo, niin kyllä. Tai sanotaan näin, että kateellinen suomalainen muitta mutkitta antaa siunauksen,
ihan idioottimaisillekin säädöksille sen takia, että hän lohduttautuu sillä, että eipä ainakaan se naapuri saa enempää. Joo. Että jos joku yrittääkin lähteä kiipeen ylöspäin, että hän ei suostu istumaan tässä lokerossa, hän haluaa elämältä enemmän, niin siellä on se suomalaisten joukko repimässä häntä väkivalloin alas, että lyödään sille 100% vero, että katsotaan, että perkele sä et täällä rahoillas leveile. Joo. Niin toi on sellainen, että mä en niin kuin ihmettele yhtään, että tosi moni ihminen ja yrittäjä etenkin, kun heillä on tarpeeksi rahaa, he painuu Suomesta vittuun. Joo. Ja suomalaiset on ihan shokissa, että miten joku voi olla muualla onnellinen, sitten joku lehti tekee. Niitä on jatkuvasti niitä artikkeleita, että Espanjaan muutto oli Hilleville ja Carlolle suuri yllätys. Joo. Sitten kun sä luet sitä juttua, niin ei se ollut mikään yllätys, mutta halutaan saada se vaikuttaa, että me tehtiin kauhea virhe, kun me lähdettiin Suomesta. Ja kyllähän monet ulkomaalaiset, tai oikeastaan kaikki, esimerkiksi amerikkalaiset, meilläkin on amerikkalaisia ystäviä, niin on suorastaan kauhuissaan olleet, kauhuissaan, mutta ihmetelleet niin kovasti, että miten nämä niin kuin toisten palkkatiedot, miten ne on julkisia, että se nyt, eihän Jenkeissä nyt, sä et tiedä oman työkaveris palkkaa, et tiedä, koska sen voi itse, se on... Siellä voi sen itse sopia. Niin, ja se on oma asia, sen Kyllä. työnantajan ja työntekijän välinen sopimus, mutta ei, Suomessa ei. Täällä ei, ja nyt tämä on herkullinen kohta, koska tähänhän rientää moni kommentoimaan, että no se Jenkkilähän se onkin oikein kultamaa, niin. Että siellä on kaikki päin helvettiä, ihmiset on lukutaidottomia mönkiä jossain ojissa ja muuta. Myöskin totta. Niin, no joo, mutta jotenkin sitten kuitenkin siellä on väkilukuun suhteutettuna paljon enemmän myöskin hyväosaisia. On, kyllä. Tiedätkö, en mäkään palvo heitä. Mutta ymmärrätkö, mitä mä ajan takaa? Ymmärrän, että me lohduttaudutaan aina sillä samalla virrellä, että kyllä se sitten kuitenkin meillä on paremmin. Totta kaihan tää on helvetin hyvä maa asua. On. En mä sitä kiistä. Jos tykkää Neuvostoliiton mallista, niin tämä on mitä mainioin systeemi. No joo. Ja rälssi. Kyllä. No ei tosiaan, mutta ei ole Jenkeissäkään, missään ei ole kaikki ihanaa ja auvoisaa. Mutta missään ei varmaan ole niin paljon kateutta kyllä kuin Suomessa. En ole ainakaan kyllä niin kuin en ole törmännyt tämmöiseen ilmiöön missään muualla. Ja kaikki suomalaiset sen tietää, että täällä ollaan kateellisia. Kyllä. Eikä kukaan sitä kiistäkään. Mikä on semmoinen pieni toivonkipinä, niin. Että tauti on kuitenkin paikannettu ja se on tiedostettu. Ja mä oon hirveän ylpeä suomalaisista nuorista, niin koska ne... Melkein mä uskallan sanoa vasemmalta, otetaan ne ihan pahimmat vappuhuiskat, siivotaan vähän kommunismista ja totalitariasta haaveilevat. No ja muista ulkoparlamentaarisesta hevonpaskasysteemeistä, niin ne niin kuin pois kuohiten. Niin otetaan sieltä vasemmistonuorista oikean kautta ja jälleen mennään oikeassa laidassa niin, että sitten nämä kansallissosialistit ynnä muut kylähullut, ne tilkitään myös pois. Eli se niin kuin tervepäisten ihmisten sektori, niin kyllä mä väitän, että he kaikki on sitä mieltä, että ei se toisen onni ole multa pois. Mutta mitä tulee niin kuin minun sukupolveen? Joo, ja minunkin myös. Pomolle toivottiin kuolemaa. Kyllä. Ja sitten nyt mikä on kanssa niin hyvä juttu on se, että vaikka kumpikaan meistä ei niin ole mitään hirveitä urheilumiehiä tai niin kuin penkkiurheilumiehiä, vaikka ei se kyllä oikeastaan tähän nyt liity mitenkään, mutta... Niin, pakotetaan liittymään. Joo, sanon vaan sen, että nykyään niin kuin urheilussa ja tämmöisissä, niin kuin, mitä tehdään ihmisten edessä yleensä suoritteissa, niin valmennuksessa niin käytetään paljon tämmöistä... Niin kuin, että rohkaistaan ihmisiä, että niin kuin että uskotaan itseen ja siihen käytetään paljon aikaa, mikä on niin kuin tosi tärkeää, koska että sinä voi mennä tekemään heittämään nyt vaikka keihästä sillä suomalaisella niin katsemaassa ja ei tämä nyt kyllä lennä kuitenkaan mihinkään tämä keihäs. Sillä itsesäälillä, missä tullaan jälleen siihen, että olisiko se itsesääliminenkin sieltä kateudesta kumpuava, että pelätään sitä, että ihmiset on sitten kateellisia. Ja kun sä vähättelet valmiiksi. Joo, ja suosikki, niin se fraasihan on, että no se pysyy kyllä sentään nöyränä.
että niin se on pysynyt nöyränä. Niin, että se nyt onpa mahtava juttu, kun Mika Myllylä joi itsensä hengiltä ja pysyy nöyränä kyllä. Niin, viime hetkiin asti. Mutta siis Suomessahan romantisoidaan ja glorifioidaan nimenomaan kaikkia näitä tämmöisiä niin kuin, tiedätkö... Että ei välttämättä pitäisi aina olla niin nöyrä sitten kuitenkaan. No ei. Koska toisinaan sun täytyy vaan kurottaa ja ottaa, jos sä jotakin haluat. Joo. Ja se valmiiksi vähättely, niin siinä on se, että Bruce Lee, hänhän sanoi sen hyvin, että tiedätkö, ja itse asiassa tämä sama totuus löytyy Raamatustakin. Sana tulee lihaksi. Kun sä hoet jotain tarpeeksi, niin sinun keho ja mielesi alkaa uskoa siihen. Eli niin. Kun vähättelet itseäsi, niin älä ylläty, jos et saavuta kovia. Joo, kyllä, niin, just näin. Mutta se on aika vaarallista. On. Ja niin kun ei... Niin voisiko se olla niin, että kun että se vähättelykin tulee sieltä kateuden pelosta? Ajattele jotain noita suomalaisia haista paskan kansanviisauksia, niistä puolet on, tiedätkö, niin kuin... Kuuseen kurkottaa, katajan kapsahtaa. Kyllä, itku pitkästä ilosta. Sille, niin tai omaisuus pitkästä ilosta. Sinun muijasi köyriminen sinun selkäsi takana, vitun köyhä pitkästä ilosta. Niin, koska sehän se totuus on. Ja kannattaisiko kuitenkin kurkottaa korkealle, eikä niin suoraan kapsahtaa katajaa. Kyllä. Että niin joo, se on kyllä totta. Että... Joo, eikä siis niin kuin, se nyt on mikään meritti, että köyrii jonkun toisen muijaa, mutta jos sä katsot näitä influenssereita, mitkä on näitä siis koko maailman mittapuulla merkittäviä tyyppejä, niin niillä on sellaiset niin kuin satapäiset haaremit, jossa puolet on varattuja eukkoja, niin se on jännä juttu. Ja mä en sano, että se on yhtään reilu juttu, mutta siinä on se, että sä et pysty peittelemään sitä, että sit kun se joku on niin kuin oman arvon tietoinen ja sillä on jotain niin kuin osoittaa saavutuksia, niin hän yhtäkkiä muuttuu puoleensa vetäväksi ja sitten se, no ei minusta oikein kuitenkaan mihinkään ole, ja no hän ei varmasti ole siellä. Niin kyllä. Et muistanut aina pysyä nöyränä. Niin. Joo, eikä niin, ja kyllä korjaan vielä sen verran, että niin nöyrä voi olla, mutta ei nöyristellä. Se nöyristely on niinku se, mitä minä niinku sitä en pidä. Että kyllähän nöyrä tietysti, eihän siinä mitään väärää ole, että on nöyrä, mutta se nöyristely, se ei ole hyvä asia millään tavalla. Sanotaan näin, että liika ylpeys, niin sehän tuhoaa kyllä ihmisen. Joo. Et tavallaan se riittää, että niin kun sulla on fokus niissä asioissa, jotka merkitsee, etkä sinä ole liian ylpeä. Joo, eikö se ole niissä kuolemasynneissä, eikö se ylpeys ja kateus ole kyllä. Molemmat siellä? Kyllä, mutta ylpeydessäkin on se ilo ja se etu, että kun sä olet ylpeä, niin sitä voi käyttää positiiviseenkin. Niin joo. Sä oot itse varma, kyllä. Sä oot itse tietoinen, mutta kateus, niin siitähän ei ole kellekään mitään hyötyä missään muodossa. ei niin, ei, se on se on vain kuluttavaa. Joo, kyllä. Niin, koskaan ei ole mitään hyvää kateudella saatu kyllä aikaa. Ei, se on eri asia, että jos niin tämä jenkkityylinen, eli se, että miten mä voisin saavuttaa saman. Mutta se ei ole kateutta. Mutta se ei ole kateutta, se on niin kuin enemmän semmoista kaipuuta, jotain niin kuin nälkää. Joo, kyllä. Mutta se, niin se semmoinen, no kun ajatellaan, että verottajalle kun tuli tämä puhelin, johon sä saatoit niin soittaa, johon sä saatoit soittaa, jos sä epäilet, että joku kiertää veroja, niin mä en ole nähnyt sitä kyseistä laitetta, mutta mä epäilen, että eka 15 minuuttia, niin se oli punainen. No ihan varmasti. Puoli tuntia valkohehkunen. Ja tälläkin hetkellä. Sulanut. Se on sulanut se laite. Niin on. Se on, kyllä, se on ihan varma. Ja naapureista, niin, ja naapurikateus myös, sehän on, niin kuin, se on ihan älytöntä. Se on jotain, niin kuin, mitä en tule kyllä käsittämään koskaan. Joo. Mutta sitten taas just esimerkiksi Dan Bilzerian tai Andrew Tate ja nämä, niin kuin mä ilkeästi tuossa äsken totesin, niin eipä ne paljon kysele, että siellä on sitä naista ja populaa ympärillä ja niin kuin, ei he välitä vittuakaan, että mitä ihmiset sanoo. Ja se siinä on se karmeus. Vaikkakin sitten selvisi, että Andrew Tate hän sai
2 viikkoa nyrkkeilyä harrastaneelta turpaan niin että tukka lähti. Niin, että siinä se oli ihan se kyllä irtoaa hänellä muutenkin. Joo, siinä se oli hänen kickboxing maailmanmestaruus. Eikä sitten kuitenkaan, kun ruvettiin selvittämään, että katsotaanpa näitä hänen vastustajia, että ketäs vastaan hän on oikein otellut, niin ei löydy edes semmoisia henkilöitä, ei ole puoliakaan olemassa. Sitten on semmoisia, ketä on tuomittu, että ne on hävinnyt esim. 38 kertaa putkeen, niin mitkä se rekisteri on ihan vääristelty ja tietenkin ihmiskauppias, että en niinku halveksun sitä miestä. Joo, se oli ihan hyvä puhumaan ja se influenssari, se aika oli, mutta nyt se on kyllä jo mennyt. Tuo tyypillistä kateellisen puhetta sanon minä. Että nyt siitä hailataan tuolla itse tummana miehenä niin kuin minibussissa, jos olet nähnyt sen. Mä en kuulu hänen niin kuin fanikuntaansa, en minäkään, se ei mutta ollut mun pointtinikaan, vaan ei, se, että kyllä mä tiedän mitä tarkoitit, mutta pakko on silti korjata Andrew Tatesista, kun sanoit tuon, niin että mitä nyt siitä on sitten paljastunutkaan, niin en kyllä pidä, en yhtään. Joo, eikä hänestä sen enempää, mutta käytin esimerkkinä, että heitähän voi kadehtia ja sättiä vaikka kuinka. Joo, kyllä. Mutta ei se, niin kuin se kimpoa. Eli tavallaan se kateuden turhuus, että sittenkin kun ne on tietyllä tasolla, ei niin kuin Donald Trump, eihän se välitä vittuakaan. Ei. Niin kuin, hän osoittaa se kyllä käytökselläänkin, kyllä. Ja se siitä. Mutta eiköhän siinä kateudesta ollut se lyhyt katsaus, kyllä. Ja eikö meillä ole terveisiä? Meillähän on terveisiä, minkä minä voinkin aloittaa. Anna mennä. Täältä Tirkkoselle terveisiä Leimakaupan porukalle. Tirkkoselle terveisiä Leimakaupan porukalle. Afto Tuonela. Arto F. Tuonela. Joo, korjaan. Arto F. Tuonela, kyllä. Ja Joni Tirkkonen lähettää terveisiä Niko Tirkkoselle, jos minä nyt oikein nämä sain ylös. Elikkä Niko, Jonilta terveisiä. Oletan, että koska jaatte sukunimen, niin jaatte perintötekijöitäkin. Tai sitten ette, mutta terveiset joka tapauksessa lähetetty. Ja hienoa, että lähetettiin. Nämä tulee hiukan jälkijunassa ja pahoittelut siitä. Joo, ja sitten on Jenniltä, Jarille ja Panulle rapsutukselliset terveiset. Mä avaan Olisiko tässä kyse eläinkunnan? Kyllä. Siis mä avaan sen verran, että kyseessä on siis kissat. Mutta ihan ne kissallekin menee terveiset perille samalla tavalla. Joo, toki. Rapsutuksensa ansainneet. Omallekin kissalleni lähetän tästä terveisiä. Ja niin pitääkin. Mutta mä luulen, että tämä alkaa lähestyä kriittistä pistettään, tämä tämänkertainen podcast. Meillä jäi aiheita vielä seuraavaankin kertaan. Ja teidän tulee lähettää niitä meille vielä lisää. Me voidaan täällä sitten sekoilla niiden parissa. Kyllä. Mutta ne on ollut hyviä. Me ollaan saatu keskustelua aikaiseksi, mikä oli todistettava. Joo. Koska turha meidän keskenään täällä on mitään jutella. Elikkä kiitoksia paljon hyvistä aiheista, mutta keep it coming. Ja terveisiä tulee myöskin lähettää joka käänteessä. Me sitten aina täällä ne luemme. Kyllä. Kiitos, että katsoit jälleen ja olit seurassamme tämänkin jakson. Ja seuraavan kertaan. Ensi kertaan, kiitos. Moro.